No niin, tervetuloa tänne Kerimäen kirkkomessuille. Täällä on tosiaan menossa tänä vuonna spesiaali-eventti, sillä aiemmin tänään päivällä täällä oli Kääriä show ja sitten illemmalla on luvassa Joan VD, joka on lasten suosikki ja esittää sitten omia juttujaan tuolla kirkon lavalla. Eli mennäänpäs kuuntelemaan, mitä Joanilla oli mielen päällä. Miten aloitit juttusi? Mä oon tykännyt pikkupojasta asti tehdä videoita, niin vlogi-juttu oli oikeastaan sellainen uusi manner, jolle mä haluaisin mennä. Että joskus oli vaan sillä, että hei, että mitä kaikkea videoita sitä voisi tehdä YouTubeen, kun ennenhän mä tein veivivideoita. Sen jälkeen mä kokeilin tehdä pelivideoita, niin vlogit oli niinku uusi juttu, mitä mä kokeillaan lopulta. Mä jäin koukkuun siihen. Ja ilmeisesti se on nykyään niin pinnalla, että sen takia just jotain seuraajakin alkoi yhtäkkiä tulee vaan sikana. Mutta en mä niinku silleesti sano itseäni vlogaajaksi, mutta teen kumminkin sen kaltaisiakin videoita välillä. Mutta tykkään kumminkin tehdä sketsejä ja kaikkia matskua vaan. Esiinnyt kirkkomessuilla, niin mitä odotat tapahtumalta? Mä odotan tältä tapahtumalta sellaista hyvää lämmintä henkeä. Ja semmonen tavoite mulla olisi, että jokainen yleisössä saisi ainakin yhden uuden kaverin. Ja nimenomaan mun mielestä pääasia ei ole se, mitä tapahtuu lavalla, vaan pääasia on se, että me nähdään toisiaan, me keskustellaan toistemme kanssa ja kaikki pääsee semmoiseen mukavaan sosiaaliseen kanssakäymiseen, että se mitä lavalla tapahtuu on vaan se lisäjuttu, mutta se mitä yleisössä tapahtuu ja ne voi toisinaan keskustella ja niillä on yhteisiä puheenaiheita ja ne seuraa samoja henkilöitä, se on mun mielestä se tärkein juttu. Ja nimenomaan sen takia niin kaikkien pitäisi olla mahdollisimman avoimia eikä vaan jäädä yksin sinne nurkkaan, että täällä minä katson showta, koska ei tää ole mikään Bon Jovi-keikka. Että vaikka tätä on hypetetty, niin ei se mun mielestä tarkoita sitä, että meidän pitäisi olettaa tätä joku hirveä Bon Jovi-keikkaa näin, vaan nimenomaan pääasia on nyt vaan se, että täällä on ihmiset, jotka nauttii samoista asioista, joten käytetään hyväksi se. Pidän kaksin käsin kiinni Raamatusta, huudan Jeesus. En mieti pyhää henkeä, kun tartun Raamatusta, huudan Jeesus. Haluan olla pyhä henki ja vapaa huolista, huudan Jeesus. Ja mä rukoilen, kunnes tipun tuolista, wow! Nyt lähden Rukoilen niin kuin ha, enkä pelkääkään enää saatanaa. No mä haluan sanoa katsojille sen, että pitäkää kiinni niistä teidän unelmistanne. Että esimerkiksi kun mä teen näitä videoita, mä saan toteuttaa itseäni ja se on se, mistä mä kaikista eniten nautin. Se on tullut mulle niin paljon mahtavia juttuja, niin mä toivon, että teette tavallaan ne teidän simpokkakuorensa, vaan teette aivan kaiken sen työtä, että te päästä niihin teidän unelmiin. Se ei tule hetkessä, mulla siihen meni yli 4 vuotta, mutta jos te vaan uskotte niihin ja näette oikeasti kaiken se eteen, te voitte saavuttaa ihan mitä vaan, joten tehkää se!